omaa aikaa saa sillä, kun lähtee ajelemaan autolla ja hoitelemaan erilaisia asioita. Paljon ei mihinkään voi mennä, mutta autolla voi aina ajella. Ihana auringonpaiste, lämmintä on tosi paljon. Mittari näyttää välillä 15, välillä 12, välillä 17, että jotain siltä väliltä on lämpötila. Täällä jotkut menee teepaita päällä ja sitten menee tällaiset vilukissat niin kuin minä, niin me mennään kevyt toppatakilla. Tänään on kyllä kova myrsky. Ihan järkyttävä tuuli. Todellakin kesä tulossa. Minun liljani alkavat nousta maasta. Wow! Ei ole vielä ollut pari päivää sitten, mutta nyt selkeästi alkaa pilkistämään liljan alut sieltä. Voi ovensa sulkea, mun puutarhas on mansikoita kaikille. En aio käyttää kenkiä ennen elokuuta, kun kadut kaupungissa on kaikki autioina. Jos mietit, mistä mut voi tavoittaa, se riippuu sit, mihin mä riippumaton ripustan. Kuva huudella, mä pysyn kuulilla. Mikä päivä, ei oo duuneja, mulla on huulilla. Bombay Breezeri jäillä, ja me kuunnellaan viimeri porukka. Me ollaan kehitetty, tai tytöt kehitti, jäähillejuoman. Kerropa Emmi, miten se tehdään. Eli otetaan, laitat eka jääpalat vaikka aamulla pakastimeen. Jääpalapusseja, niin niitä tulee paljon. Niin, ja sitten, kun sä haluat tehdä sen, suosittelen tekemään sen sitten illalla, niin se on se jääpala kerennyt kuivumaan. Jäätymää. Niin, jäätymää. Niin sitten sä vaan laitat tänne, murskaat ne jääpalat, ei muokia tonne halua, Laita vaan jääpalat tänne. Äiti laittaa ne, koska mä en osannut. Mutta noita tulee aika paljon noita jääpaloja, mutta se kannattaa olla myös paljon, koska muistaa sitten kun ne murskaa, niin sit se aina pienettyy se määrä. Mä oon itse asiassa mehujäätä, eli me laitettiin, ei laitettu ihan tavallista jäätä, vaan laitettiin mehujäätä. Nyt kävi tenkkapoo! Sä teet muuhun jäljen, vaikka mun pinta on tuntunut.